Tapparan päävalmentaja Jukka Rautakorpi. Tässä nyt pari viikkoa takana joulutaukoa, miten se vietettiin Tapparan osalta? No kaksi aikoista totta kai, että ensin harjoiteltiin vähän tiiviimmin siinä ja ehkä enemmän tuollaista kamppailupelaamiseen niin kuormailusteluun ja sitten sen verran konservatiivisia suomalaisia ollaan, että joulun ympärillä oli sitten vähän vapaata, että se kuitenkin ehkä tämän kauden aikana tässä meidän systeemissä se pisin mahdollinen sauma pitää hieman vapaata niin tämä joulun ympäristö siinä. Hyvin kaksi jakoa, erittäin kaksi jakoa. Liigan runkosarja nyt puolivälissään. Miten summaisit Tapparan kuluneen kauden ihan sieltä runkosarjan alusta tähän joulutaukoon asti? No, kyllä se on ollut hyvin nousijohteinen ja semmoinen kehitys. Yksilöt on kehittynyt paljon ja se on niin hyvä asia. Eli on niin ollut kohtuullisen tasapainosta pitkään ja pelattu älyttömän paljon näitä maalinpelejä. Onneksi on pystytty voittamaan näitä maalinpelejä. Paljon sitä kautta on niin pystytty samaan pisteitä, että ollaan kilpailussa mukana. Ja, mutta hyvä ja huono asia tietysti se, että vielä se peli ei ole ihan sellaista lennokasta ollut. Ja kevät on tietysti se, että varsinkin nyt kun joulu on ohi ja pelit alkaa, niin nyt todella alkaa se, niin kun se sauma alkaa kasvaa enemmän vielä yhteen, jota pelien nopeuttaa. Ja saadaan pelirytmiä paremmaksi vielä siellä, että pääsisi pudotuspeleihin ja pystyisi menestymään siellä sitten. Mutta sinnekin niin pirun pitkään aikaisemmin pudotuspeleihin, että vielä ei voi yhtään niin ajatella sitä vaan pelistä, että on usein pelaamista. Mutta kuitenkin peli on tässä vaiheessa kautta ihan hyvällä mallilla kaiken kaikkiaan. Tietyt yhteistyö- ja jääkiekkoon liittyvät elementit on olemassa jo joukkueella, että yhteisiä kokemuksia on kuitenkin nämä kaikki runkosarjan pelit ja sitten European Trophy pelit ja sitten on tietysti matkan varrella tullut muutama pelaaja, jolla sitä kokemusta vielä ei ole, mutta on erittäin sitoutuneet alusta lähtien ja on saanut hyviä tavoitteisia ja uusia pelaajia, niin Josh Green ja Remut Savana ja Juha Larsson on mielestäni erittäin hyviä vuoden pelaajia meille ja sitten myös Veskarjalle sijoille. Minkä näet, mikä on tällä hetkellä Tapparan ehdoton vahvuus? No joukkue iso lajilla, että sitten se, että meidän yksilöt kehittyisi joukkueen sisällä, että se on ehkä se, mutta antaa tietoilla feedbackia pelaajille, että tässä ollaan niin oikealla tiellä. Jääkiekko on totta kai joukkuepeli, mutta ketä yksilöitä nostaisit esille, jotka on positiivisesti yllättänyt sinut? No kyllähän tietysti Järvisen ketju sinänsä on ollut ketjuna hyvä ja totta kai yksilöt siellä Järvinen. Tuolla Jormakka on nykyisen askeleen ottanut. Saramon Peksi on mielestäni pelannut erittäin hyvä syksyn. Kokonaisvaltainen puolustaja tällä hetkellä. Ja itse olen aina ollut molareiden kaveri niin sanotusti, että kyllä mä molarit on vaan ollut tullut meille tosi hyvin. Että ne antaa meille sitä semmoista voimaa pelata näitä maalipelejä, että opitaan pelaa maalipelejä. Että vaikka sä pelaat kuinka hyvin, niin silti sä voit vaan pelivoittaa 1-0. 1-0 ja se molari antaa sen mahdollisuuden sitä, että ihan joka paikasta ei maalia tarvitse tehdä, eikä tarvitse tuskastella sitä, että ei tehty sieltä maalipaikoista maalimenomaan. Tai pitää osata voittaa 1-0, mutta silti pitää olla maalitikon paikkoja paljon. Silloin se peli on kasassa, mutta ulospäin se tietysti näyttää vaan on tehty yksi maali, mutta pitää nähdä sisältöä, jos on paikkoja paljon, niin silloin voisi olla, että siellä on enemmän kuin maali. Nyt sitten on aika tiivis setti luvassa, 4 päivää, 3 ottelua. Millainen tämmöinen ottelurupeama on? Kuitenkin pari viikkoa pelaamatta, mutta takana. No, olevin asia on se, niin se innostuneisuus tähän yksittäiseen otteluun. Mutta minusta aistin joukkoista kyllä, että on hyvin motivoitunut ryhmä. Kyllä. Siellä ei tarvitse paljon muuta kuin kertoa ohjeet. Ja kun se vaatii, niin se tapahtuu hyvin paljon oikeita asioita ja pelaa vaatii toisiltaan. Se on oikeastaan tämän joukkueen vahvuus ollut jo nyt viimeisen kuukauden, että nämä pelaat vaatii jo toisilta aika paljon. Ei niin kuin, se mikään valmentajan juttu todellakaan enää, vaan pelaat on niin oikeasti toisten niin koutseja siellä jäällä. Mutta nyt tosiaan pitää keskittyä yksittäiseen otteluun. Nyt on ihan sama vaikka olisi kuinka monta peliä monessa kuin päivässä, vaan nyt pelataan tänään Lukkoa vastaan ja ei mitään muuta. Niin tosiaan, tänään vastassa Lukko. Millainen peli luvassa ja miten Tappara pitää pystyä vastaan heidän peliin, että voitto tulee? Hyökkäyspelin nopeus on tärkeä tavallaan ja tarkoitan hyökkäyspeliä pystysuunnassa, vaan myös poikittaa suunnassa ja sitä kautta rytmittää sitä peliä
ja sen jälkeen pitää pystyä puolustamaan niin, että on riittävän monta pelaajaa aina pelin sisäpuolella, kun vastustaja saa kiekon, niin ne on kaksi isoa asiaa tänään.